pääsee perätauolle vielä. Nautti täyttä luottamusta. Kiitos! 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 Terveisiä FC Pispalan tohvelisankareilta. Täällä Koulukodun kentällä vähän reenaillaan. Nimittäin luvassa on ensimmäiset Reiskahöntsyn MM-kisat maaliskuussa 17-18 maaliskuuta muutaman joukkueen kutsuturnauksen voimin. Mitäs pojat olette mieltä? Kuinka tohvelisankarit pärjää? Normaalisti. Normaalisti. Vähintään yhtä hyvin kuin yleensä. Luvassa on tiukkaa taistoa. Meillä on 2 kenttää käytössä täällä ja todellakin 2 päivän turnaus on luvassa maaliskuussa. Ja, kuten joukkueemme perinteisiin kuuluu, lahjattomat treenaa. Me olemme nyt pienellä koitoksella täällä. Tässä on meidän kapteenimme Arto Huhtinen. Millä otteella lähdemme kisaan? Normaalilla, ihan normaalilla otteella. Laitetaan aluksi parhaat kentälle ja sen jälkeen katsotaan mihin pystytään. Mulla on ainakin tää niinku lefti, right. Onko tää lefti? Kumpi tää? Right ote. Sillä otteella mä lähden. Kokemuspohjalta lähtee. Joo, kokemuspohjalta. Ja kun ei reinaa, niin tulee semmonen freesi ote. Aivan. Julius, meidän vahvistuksemme, mitäs meinaat? Paljonko peli päättyy ensimmäinen pelimme? No ehkä me voitetaan 3-0. Yes. Hyvä Julius. 3-0. Tästä lähdetään liikkeelle. Hyvä. Teillä oli sotahuutokin. Aivan. Otetaanpa hanskat oikein kädestä pois, että on tällainen freesisti. Turvallista matkaa! Eikö tää oo tässä? Tää meni hyvin.